Moikka ja tervetuloa Urbaanielämää kanavalle ja mun tie-sarjan pariin. Ja tänäänkin meillä on ajankohtainen aihe ja mukana on Janne ja Riikkis. Tänään meillä aiheena on kristittyjen tällainen yhteiskuntavastuu, sosiaalinen vastuu. Se tunnetaan myös englannin kielessä termillä social gospel. Ja siinä social gospel ajatuksessa niin siinä juuri katsotaan, että miten kristityt vaikuttavat, toimivat tässä meidän yhteiskunnassamme. On monenlaista vastuuta sekä kirkosta että yhteiskunnasta, ja yksi ajankohtainen asia mikä tästä kristityn vastuusta tekee ajankohtaisen on Kotimaan pääkirjoitus kuluvalta viikolta, ja siinä sanotaan, että muutosta voi vastustaa tai seurata sivusta, mutta tulevaisuuden muotoutumiseen voi myös osallistua. Ja kirkolliskokousvaalithan on tulossa, ja yleensäkin vaaleissa äänestäminen tai ehdokkaaksi lähteminen on yksi sellainen yleisesti tunnustettu tapa, miten muutosta voi saada aikaan. Mites teidän oma äänestysinto tai ehdokkaaksi lähteminen, oletteko ollut missään vaaleissa itse ehdolla? En ole ollut ehdokkaana, on tosi pyydetty, mutta tässä elämänvaiheessa niin parempi pysyä sitten vielä toisella puolella ihan äänestäjän roolissa. Tuohon Kotimaan otsikkoon tai tähän Kotimaan pääkirjoitukseen, niin siihen haluan vähän puuttua, että jotkut vastustaa muutos. Mä en usko, että oli sitten teologiselta kannaltaan maltillinen tai jopa kumpaa ääripäätä, niin ketään ei varmasti ole tyytyväinen tähän hetkeen. Mä uskon, että mä en ole nähnyt kenenkään sanovan, mitä mä oon katsonut ehdokasgallerioita, että hei, nyt ihan hyviä, pidetään sama linja. Ei vaan jokainen ajaa muutossa. Tietenkin niissä muutoksissa on omat painatuksensa ja näkemyksensä, että mihin päin sitä muutosta pitäisi viedä. Mutta se, että joku vastustaisi muutosta, niin näyttäkää mulle sellainen ehdokas. Ja hyvä pointti. Mikä on sun, onko sulla mitään visiota nykytilanteesta vaikka kirkolliskokousvaaleihin liittyen? No itse en ole päässyt vielä ehdolle, enkä pääse äänestämäänkään. Et lähinnä nyt seurailen ihan sillain sivusta, että mitä nyt seuraava kausi tuo tullessaan. Seurakuntaneuvostoon olisin halunnut lähteä, tai siihen olisin lähtenyt hakemaan tuolla Iisalmessa silloin, kun asuttiin, mutta sitten tuli muutto tänne ja sitten meni se kausi siinä ohi. Tervetuloa muuten Poriin. Kiitos. Ja muutenkin se kirkolliskokous, niin se on vähän, joku on puhunut, että se on liian pienen eliitin porukka, joka voi vaikuttaa niihin, että tavallaan ei kuulu tarpeeksi kansan syvät rivit siinä, ketä pääsee sinne ylimpään ääneen, kun sehän menee vähän sillä lailla portaita, että sun täytyy aluksi olla seurakuntaneuvostossa ja sitten sitä kautta maallikko voi päästä asettumaan ehdolle. Ja no meillä papeillahan tietenkin siinä mielessä automaatio, että me pääsemme sinne aina osallistumaan ja äänestämään, mutta sitten jotkut on sanottu, että tässä diakoniatyöntekijät, entäs kanttorit, entäs nuoriso- ja lastentyöohjaajat, joita on kanssa paljon kirkossa, että onko liian suppeat piirit siellä päättämässä kaikkien yhteistä asioista? Se voi olla, mutta toisaalta kun miettii, niin vaalithan ei ole suinkaan ainoa tapa vaikuttaa, ei kirkossa eikä yhteiskunnassa muutenkaan, niin totta kai tämmöisiä muutosehdotuksia ja muutosmahdollisuuksia on hyvä pohtia ja miettiä, että miten saisi laajemmin vaikka seurakuntalaisten ääntä kuulumaan kirkolliskokousvaaleissa. Mutta onhan sekä työntekijöillä ja seurakuntalaisilla että kaikilla, joita kirkon toiminta ja kristittyjen toiminta kiinnostaa tai mietityttää, niin on ne omat
kanavansa ja omat mahdollisuutensa vaikuttaa sekä kirkkoon että yhteiskuntaan. Jos miettii kirkon toimintaa vaikka nyt historiassa, niin millainen visio tai näkemys, semmoinen, millainen pepputuntuma teillä on siitä, että millainen kirkon yhteiskunnallinen rooli on ollut vaikka menneinä vuosikymmeninä tai vuosisatoina? No, jos katsoo kirkkohistoriallisella aikaperspektiivillä ihan sieltä alusta alkaen, niin eihän kirkolla ollut, jos miettii ensimmäisiä kristittyjä, juuri mitään jakoa niin kuin yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa siinä mielessä, että hehän olivat niin kuin vainon kohteina, että yhteiskunta oikeastaan niin kuin sorsi heitä ja laittoivat niin kuin marttyyri kuoleman kohtaamaan. Tietenkin se tilanne sitten muuttui 300-luvulla ihan päinvastaiseksi ja sitten ehkä tulikin vähän omat haasteensa, kun yhtäkkiä ollaankin vallan huipulla. Hei, mä voisin itse asiassa tarttua tohon ja sanoa, että kun mietittiin just sitä yksilöiden mahdollisuuksia osallistua ja vaikuttaa, niin yksi tutkimus toi mielenkiintoisen ajatuksen siitä, että Rooman valtakunnassa yksi tällainen niin kuin myöhäisen abortin muoto oli se, että jo syntynyt lapsi tai vauva jätetään johonkin tien poskeen. Se oli siis sen ajan yhteiskunnassa tämmöinen hyväksytty muoto myöhäiseen perhesuunnitteluun, sanotaan näin. Ja kristittyjen tiedetään ottaneen hoiviinsa näitä tien vierille jätettyjä lapsia, ja tämä oli itse asiassa yksi syy, miten kristittyjen määrä lisääntyi, siis niin kuin suhteellisen pieni, mutta kuitenkin yksi syy, miten kristittyjen määrä lisääntyi jo ennen kuin kirkko tai kristit oli päässyt ikään kuin vallan huipulle. Että semmoinen yhteiskunnallinen sosiaalinen evankeliumi toimi jo itse asiassa silloin hyvinkin varhaisten kristittyjen toiminnassa. Mutta sitten miettii kolikon toinen puoli, että minkä takia ne joutuivat marttyyrikohtalon kuolemaksi? Ei kumartanut keisari. Oliko sekin yhteiskunnallista vaikuttamista, koska keisari kumminkin oli maanpäällinen jumala, jumalasta seuraava, miten se nyt haluaa sanoa, niin siinä kumminkin otettiin se kanta, että he pitävät vain yhden jumalan, kolmiyhteisen jumalan kristityt, eivätkä kumarra sitten keisarin edessä, eivät palvo häntä minään jumalahahmona. Olihan sekin kannanotto, josta seurasi sitten tuomio, kuolemantuomio. Joo, eikä mun mielestä ollenkaan huono huomio toi, että uskonto tai uskonnot tai kristinusko ja yhteiskunta ei ole koskaan olleet mun mielestä mitenkään erillisiä saarekkeita, vaan että kyllähän uskonto tai uskonnottomuus on aina tavalla tai toisella liittynyt niihin yhteiskunnallisiin päätöksiin. Et jos puhutaan siitä, että kaikki tämmöinen uskonnollinen ajattelu pitäisi siirtää kokonaan eri blokkiin kuin yhteiskunta tai yhteiskunnallinen keskustelu, niin unohdetaan se, että kyllähän ihmisen maailman katsomus aina tavalla tai toisella vaikuttaa myös niihin yhteiskunnallisiin kantoihin. Niin kuin esimerkiksi tuossa siinä, että kieltäydytään keisarin kumartamisesta. Hyvä pointti. Mutta mä keskeytin sut. Sä olit pääsemässä siihen 300-luvulle. No, joo, mennään sitten 300-luvulta vähän eteenpäin. Niin jos miettii sitä taas reformaation aikakautta, niin silloinhan kirkollahan oli, tai ennen reformaatiota kirkonhan valta oli kaikkein mahtavin siinä mielessä, että sillä oli hyvin vahva myös veto-oikeus tietyissä mielessä jopa hallitsija nimityksiin ja myöskin, että sotia käytiin niin kuin kirkon puolesta muun uskoisia vastaan tai sitten myöhemmin reformaation jälkeen kristitytkin keskenään, niin kyllähän silloin niin kuin oli kirkolla hyvin paljon merkitystä. Olisi vaikea kuvitella tänä päivänä, että Suomen armeija sanoisi, että nyt me hyökätään tuonne itään ortodoksien kimppuun, koska ne on vääräuskoisia tai jotain muuta. En kiellä, että esimerkiksi Pohjois-Irlannissahan on
katolisten ja protestanttien välillä ollut aikamoista kinaa viime vuosisadalla, joka on johtanut ihan veritekoihin. Ja meillähän luterilaisuudessa taas tämä kahden regimentin oppi. Että tavallaan, että meillä kumminkin pyritään tietyllä tapaa pitämään, että hengen asiat kirkolla ja maalliset asiat sitten yhteiskunnalla. Joo, se on se perinteinen, perinteinen näkemys, mutta sitten jos sitä lähdetään liian puhtaaksi viljelemään, niin silloin jätetään jotain mun mielestä tosi keskeistä pois ihmisten kannoista, koska ihmisillä on kantoja uskonnosta, osalla ne on positiivisia, osalla ne on negatiivisia, mutta se, että niin keskeinen osa ihmisen maailman katsomuksesta pitäisi sulkea pois yhteiskunnallisesta keskustelusta, niin se tuntuu jotenkin tosi oudolta, että miksi nostetaan yksi osa ihmisen maailman katsomuksesta niin kuin pois yhteiskunnallisesta keskustelusta, kun se kuitenkin vaikuttaa ihmisten elämään ja näkemyksiin. Mites Riikkis, tuleeko sulle mieleen mitään sellaista, miten kirkko on menneinä vuosikymmeninä tai vuosisatoina ollut mukana yhteiskunnassa tai yhteiskunnallisessa muutoksessa tai yhteiskunnallisessa vastuussa? Ei mulla tuo historia puoleen kyllä hirveästi, tai siinä olisi niin paljon kaikenlaisia asioita, että siitä on tosi vaikea lähteä nyt linjaamaan jotain. Mutta mä jotenkin ajattelen, että varmasti silloin ja mitä nyt tänä päivänä, niin se, että jos sä oot kristitty, niin kun miettii tuota jakoa siihen, että yhteiskunnalliset asiat ja sitten nämä uskontoasiat, niin kun sä oot kristitty, niin sä tietyllä tapaa sä elät sitä kristittynä olemista itsessään ja se näkyy siinä elämässä niin kuin muutenkin, että siitä voi olla itselleenkin vaikea lähteä niin kuin jakamaan, että mikä mun valinta on esimerkiksi nyt sen vuoksi, että olen kristitty, vai se voi olla vaikea vetää mitään linjoja. Ja mä luulen, että toi toimii myös ihan siis kaikkien uskontojen ja kaikkien siis myös uskonnottomien kanssa, että se on melkeinpä mahdotonta ruveta omaa näkemystään pilkkomaan sillä tavalla, että tuo nyt vaikuttaa tuohon ja sen vuoksi. Semmoiseen puolueettomuuteen on miltei mahdoton päästä. No jos mennään sitten lähemmäs nykyaikaa ja niihin vaikka viimeisen noin 100 vuoden ajalle, niin yhteiskuntahan on muuttunut Suomessa tosi paljon. Ensin sisällissota silloin 1918, sitten tuli talvi- ja jatkosota, jolloin sotilaspapit osallistui siihen rintamalla olemiseen. Sen jälkeen kotiutettiin sotilaita ja aloitettiin taas sen yhteiskunnan rakentaminen sotien jälkeen. Ja sitten totta kai ne nopeat yhteiskunnalliset muutokset, mitä 60, 70, 80, 90-luvulta aina tähän päivään asti ollut, niin kyllä kirkko on tavalla tai toisella ollut mukana yhteiskunnallisissa pohdinnoissa ihan siis piispatasolta lähtien, mutta sitten ihan niin kuin perusseurakuntalaiseen lähtien ja yksittäisten ihmisten vastuunottoon asti. Onko teistä kumpikaan lukenut niitä kannanottoja? Se taisi tulla 2000-luvun alussa, jolloin piispat otti kantaa tähän köyhyyteen ja tämmöiseen niin, köyhien ja rikkaiden välille tulee se eräänlaiseen kuiluun ja miten kirkon pitäisi siihen suhtautua. Se oli nimittäin yksi sellainen, joka vuosituhannen vaihteessa oli semmoinen ajankohtainen aihe. En ole lukenut, olen tietenkin kuullut näistä asioista. Ja jos mietitään ihan 90-lukua ja sitä suurta lamaa, joka silloin oli, niin silloinhan kirkolla oli hyvin
keskenäinen rooli niin kuin köyhien avussa, niin kuin ihan ruokakassien, konkreettisesti ruokakassien jakamisesta tavallaan siinä, missä yhteiskunnan tuki ei enää riittänyt, niin sitten annettiin kättä pidempään. Kyllähän sitä vieläkin on olemassa. On vieläkin ikävä, kyllä meidän yhteiskunnassa on tietynlaista äärimmäistä köyhyyttä olemassa, johon ei riitä yhteiskunnan rahkeet kaikkien ihmisten niin kuin kannattelemiseen, että he saisivat semmoisen ihmiselämän arvoisen elämän elettäväksi. Yksi, mikä mulle tulee tästä mieleen, niin on, mä oon aikaisemmin ollut Herttoniemen seurakunnan jäsen ja asuttiin Myllypurossa silloin, niin Myllypuron kirkolla oli kuukausittain tämmöinen asunnottomien yö, mikä laajemmin on mun mielestä kerran vuodessa niin koko Suomen laajuisesti ja ei ainoastaan seurakuntia koskien, niin siellä sinne asunnottomien yöhön oli aina niin huomattava määrä tulijoita, ja seurakuntatasolla mielestäni se Herttoniemen seurakunnan toiminta on jäänyt mulle kaikkein parhaiten mieleen juuri sen maanläheisyyden vuoksi. Ja se on hieno osoitus siitä, että millai seurakunta kokonaisuutena voi kantaa yhteiskunnallista vastuuta. Ja kyllähän meilläkin Telien seurakunnassa aina keskiviikkoisin on sykeruokailu kaikille avointa, vapaaehtoinen maksu. Siellä kanssa käy sellaista väkeä, joilla ei ole välttämättä varaa tuohon keskustan kuppiloiden hintoihin lähteä saamaan ruokaa, niin siellä, eikä siellä kysellä mitään, että no, kuulutko kirkkoon tai ei, mitä se on kaikille avointa. Ja siinä on tietysti tämä yhteiskunnallinen puoli, että kaikille tarjotaan, niin kuin pelastusarmeijakin tarjoaa soppaa ja saippua ja sielunhoitoa, ja meilläkin on sitten hengellinen osuus siinä aina rukoushetkeä ja raamatun lukua ja virrenveisuuta siinä kanssa, että tavallaan meidän seurakunnassa on asiaa kyllä tällä tavoin huomioitu. Joo, köyhyys on semmoinen asia tai ongelma, mikä tuskin tulee hetkeen tässä poistumaan. Se olisikin sitten mielenkiintoinen, että, tai keskustelu siitä, että miten siihen pystyisi sitten vaikuttamaan, että siinä mennään sitten jo. Tai että olisi aikamoiset ongelmat ratkottavina, mutta se, mikä tässäkin nyt kävi jo ilmi, niin se, että se on semmoinen asia, mihin seurakunnilla on aika helppokin mahdollisuus puuttua, että tarjotaan just vaikka sitä ruokaa silloin tällöin, että ihmiset saa syödä ja mitä muuta diakoniatyö pystyykään tarjoamaan. Että siinä on tehty hyvää työtä ja varmasti tehdään jatkossakin. Kyllä. Ja se on sellainen asia. Mä luulen, että monella on se näkökulma tai se ennakkoajatus, että diakonia tekee niin kuin hyvää työtä ja auttaa. Mutta mä veikkaan, että kaikilla läheskään ei ole käsitystä siitä mittakaavasta, että kuinka paljon diakoniatyö loppujen lopuksi auttaa erilaisin avustuksin ja erilaisin tempauksin niitä kaikkein heikoimmassa asemassa ja kaikkein köyhimmässä asemassa olevia. Siinä on yksi tämmöinen yhteiskunnallinen, ja kristitykin voi miettiä, ei ole kirkolla selvää kantaa esimerkiksi sellaiseen niin kuin kansalaispalkkaan esimerkiksi, että pitäisikö köyhyyden torjumisen vuoksi esimerkiksi kirkon kannattaa jokaiselle 1 000 euron kansalaispalkkaa, joka ei kysy sitten mitään vastikkeellisuutta eikä mitään. Tietenkin sitten tarvitsisi ekonomi tähän mukaan laskemassa. Helppo sanoa tällaista, mutta toisaalta jonkinlainen tällainen idea olisi. Eihän ketään sinänsä Suomessa jätetä niin kuin oman onnensa nojaan. Koska jos mietitään tätä meidän luterilaista yhteiskuntaetiikkaa, niin sehän nousee siitä, että meillä on valtio, joka hoitaa tavallaan tätä köyhäin. Valtion tehtävä on verottaa meitä ja auttaa heikommassa asemassa olevia. Kun vertaa taas sitten roomalaiskatoliseen kirkkoon, jossa ihmisen täytyy tehdä toiselle hyvää. Siellähän on paljon enemmän kerjäläisiä nähtävillä kadun kulmassa. Niin se on juuri sitä, että roomalaiskatoliseen, että sinä
yksilönä nyt auta tuota toista heikossa asemassa olevaa. Meillä se on niin kuin ulkoistettu valtion kautta, että joka hoitaa sit, joka pitäisi hoitaa kaikkien asioita. Kyllähän se hoitaa, joissakin asioissa tietenkin on vähän parannettavaa tietyissä kysymyksissä. Mutta toi on hankala, mihin vetää sen rajaa, että kuinka paljon kirkko voi sitoutua jonkun tommosen yksityiskohtaisen yhteiskuntakysymyksen taakse, koska mä luulen, että kirkossakin on niitä politiikaseuraajia ja harrastajia, jotka on ehdottomasti kansalaispalkan puolella, mutta sitten niitä politiikaseuraajia ja harrastajia, jotka on ehdottomasti kansalaispalkkaa vastaan, niin siinä on, se vaatii kyllä työtä, että löytää sen linjan, että mihin kirkko vielä pystyy ottamaan kantaa, mutta joka tapauksessa se, mitä kirkko nyt on tehnyt vähävaraisten puolesta, niin on ollut mittava ja hyvä. Tähän mennessä ollaan pohdittu kirkon ja yksittäisten seurakuntien mahdollisuutta osallistua ja tukea vähävaraisia ja heikommassa asemassa olevia. Mutta sitten on erityisessä roolissa yksittäiset kristityt. Ja sitä mä on kuullut sitä pohdintaa, että mikä pitäisi olla yksittäisten kristittyjen semmoinen yhteiskunnallinen näkemys tai yhteiskunnallinen vastuu, koska nyt ne kaikkein eniten julkisuuteen ja otsikoihin päässeet kommentit, mitä mä oon nähnyt, niin on tämmöisiä, mitkä mielletään perinteisiksi kristillisiksi arvoiksi. Eräs poliitikko on puhunut siitä, että suomalaisilla pitäisi olla vapaus omaan uskoon, omaan kulttuuriin, ja sitten eräs ulkomainen poliitikko on osallistunut tämmöiselle pro-life-marssille, mutta läheskään aina ei näiltä henkilöiltä se kristillinen opetus tai vaatimukset kristillisyyden puolustamiseen jää niin sanottuihin semmoisiin perinteisiin asioihin, perinteisiin teemoihin. Ja aika harvoin otetaan mukaan tätä yhteiskunnallista puolta. Et onko käymässä niin tai onko käynyt niin tai onko joku tietty porukka, joka tarttuu kiinni niihin perinteisiksi miellettyihin kristillisiin teemoihin, mutta jättää huomiotta sen yhteiskunnallisen vastuun, mikä yksittäisellä kristityllä voi tai pitäisi olla. Olta sä rikki sitä. Ei tuu kyllä mitään nyt tämmöstä mieleen. Olisiko joku esimerkki? Me tiedetään otsikoista aika tasaisin tällä välein, ehkä kerran vuodessa, kerran kahdessa vuodessa kuulee siitä, että bangladesilaisessa vaatetehtaassa on ollut iso tulipalo ja suuri osa niistä tehdastyöläisistä on kuolleet. Mm-hmm. Ei sen takia, että olisi ollut jotenkin erityisen huono tuuri, vaan sen vuoksi, koska näitä vaatteita on pyritty tekemään mahdollisimman halvalla, jotta me pystytään ostamaan niitä vaatteita mahdollisimman halvalla. Ja sen vuoksi tämmöiset turvajärjestelyt tai tehtaan työntekijöiden hyvinvointiin liittyvät kysymykset on jätetty huomiotta. Ja niinpä kristityt on välillisesti ne kristityt, jotka on päättäneet ostaa halpaa bangladesilaista tuotantoa, niin onkin periaatteessa välillisesti tukeneet sitä, että tehtaisiin ei ole tehty mitään tämmöisiä työntekijöiden turvaa parantavia asioita. Mm. Niin, onko se jäänyt meiltä yksittäisiltä kristityiltä huomiotta, kun me ollaan keskitytty vaikka vaatimukseen siitä, että pitää saada opettaa kristinuskoa tai
pro-life-liikkeen tämmöiseen tukemiseen, mitkä on tämmöisiä perinteisiksi miellettyjä kristittyjä teemoja, niin ollaanko me unohdettu myös tollainen muissa maissa olevien köyhien työntekijöiden tai heikommassa asemassa olevien ihmisten tukeminen? Jotenkin ajattelisin, että siltä ei pysty nyt niinku edes välttymään tältä infolta, eli se on sinänsä ihan hyvä asia, eli mun mielestä sitä ei pysty unohtamaan. Et kyllä sitä aika hyvin tuodaan nyt ilmi eri kanavilta tätä asiaa, että pyritään siihen eettisyyteen ja tuodaan, nostetaan ilmi niitä ongelmakohtia, ja pikamuotiongelma on ainakin niinku mun Facebookissa tulee hyvin paljon vastaajia tälle, että ei siltä oikein edes pysty sulkemaan silmiä, vaikka kuinka haluaisi. Se, että onko siinä sitten taas se, että ajatteleeko sitä kristityn näkökulmasta vai ylipäätänsä niin kuin tämmöisenä yhteiskunnallisena ongelmana, niin se on sitten taas oma asiansa, mutta mun mielestä sieltä ei pysty silmiä sulkemaan. Mä mietin, että se on varmasti moni tiedostaa, ja kun me ollaan puhuttu köyhistä, me ollaan puhuttu niillä, joilla ei oikeasti ole paljoa mitään, niin kaikilla ei ole esimerkiksi varaa valita. Siis vaikka tietäisi, että tämä on tuotettu Bangladesissa, mutta kaikille ei varaa ostaa sitä kalliimpaa ja eettisempää. Ja tavallaan tästäkään ei saisi tulla liian semmoista hiertävää, semmoista niin kuin että kaikkien on pakko toimia, koska meidän täytyy muistaa kumminkin sekin näkökulma, että ne, jotka on pienituloisia, niin he joutuvat esimerkiksi ostamaan sitten sitä halvempaa lihaa, jos haluavat syödä lihaa. Ei heillä ole välttämättä varaa ostaa luomulihaa tai luomumaitoa, vaan he ostavat... Tai semmoinen asia, eihän meillä ole eettistä bensaakaan. En minä tiedä, onko... kun käyn tankkaamassa, että onko se Venäjältä vai Saudi-Arabiasta vai Iranista, ja kenen taskuun ne lopulta menevät, ne öljyrahat, vai menevätkö ne Amerikkaan, tai tällainen, että kyllähän siinä niin kuin on hyvä tiedostaa näitä asioita, jos on varaa ja mahdollisuus vaikuttaa, niin siinä tilanteessa ehkä se painoarvo voi olla vähän suurempi kuin ne, jotka laskevat niitä viimeisiä eurokolikoita ja miettii, että Mihin se voi sijoittaa? Toi on tärkeä, mun mielestä hyvä ja tärkeä pointti, että ei unohdeta just niitä vähempi osasia, mistä tämä alkujakso on puhuttu. Mutta siinä voisi olla periaatteessa mahdollisuus myös tällaiseen seurakuntien vähän niin kuin seurakuntien kulutusopetukseen, että ei välttämättä pidetään mitään hirveätä luentosarjaa, mutta pidetään, koska mun Facebook-fiidis, mulla ei ole niin kuin varmaan mun historian aikana tullut yhtään tämmöistä pikamuotikritiikkiä vastaan, että se on varmaan sosiaalisen median aikana me ollaan onnistuttu kuplauttamaan itsemme tosi hyvin. Et riippumatta siitä, että ootko poliittisesti konservatiivi tai poliittisesti liberaali tai oikeastaan mihin asiaan tahansa, niin se varmaan ne parametrit tai ne luo sen kuplan. Tämä on tosi mielenkiintoista. Siis mulla tämä johtuu varmasti pitkälti siitä, että kun alkoi ostaa lapsille vaatteita, niin sitten liittyy tämmöisiin erilaisiin Facebook-ryhmiin, niin kuin kirppisryhmiin ja muuta, ja missä tuodaan hyvin vahvasti tämä eettinen näkökulma esille. Ja sitten alkoi itse ostaa vähän, tai alkoi miettiä sitä, että okei, että jos ostaakin sitä kotimaista, että sen saa sitten myös, tässä oli vähän tämmöinen itsekäs juttu taustalla, että sen saa sitten myytyä eteenpäin, että toki siinä tulee tämä kiertosysteemi myös, mutta se oli tavallaan se, että sit siihen kelkkaan lähti, että alkoi ostaa kotimaista ja sitten ne sai myytyä helpommin eteenpäin ja näin, niin sitä kautta jotenkin ajautui tähän ja nythän se tosiaan Facebook on sitten tietää mitä mua kiinnostaa. Kyllä, kyllä. Mutta esimerkiksi meilläkin Telian seurakunnassa tämä Helmi
kellarikirppistä. Mm. Eli siellä on tämmöinen vaihdantatalous. Ehkä seurakunnat pystyisi enemmän tarjoamaan tämmöistä vaihdantatalousajatusta, että jaetaan toinen toisillemme sellaista, mitä ei ehkä itse tarvi. Mutta sitten yksi haaste on se, että toiset ei tahdo sitä käytettyä. Esimerkiksi nykyään on niin paljon tätä krääsää ja tavaraa. Tavallaan esimerkiksi mietitään hengellistä kirjallisuutta. Joku antaa vaikka mummo kuollut ja jäänyt paljon kirjoja. Kuka haluaa ottaa niitä kaikkia vastaan, koska niitä tavallaan siinä tulee se. Toinen haaste on kyllä se, johon mun mielestä tietenkin yksilötasolla pystyy vaikuttamaan äänestämiskäyttäytymällä ottamalla yhteyttä poliitikoihin, on se, että EU laittaisi semmoisen niin kuin tietyn, ne on ajaneet sellaista ajatusta, että olisi tuotteilla tietty elinikä olemassa, koska sehän ei tuommoista vanhaa puhelintakaan, eihän se pysty ostamaan enää uutta akkuakaan. Ennen pysty Nokia 330 ostamaan aina uuden akun. Nykyään sun on hävitettävä se koko tuote ja tietää kuinka paljon se aiheuttaa esimerkiksi puhtaan veden käyttöä, kun tehdään näitä litiumakkuja niin kuin tuolla Etelä-Amerikassa. Ja samoin astianpesukone, meilläkin meni astianpesukone rikki, ei ollut kuin 6-7 vuotta vanha. Siinä olisi uusi jo letku maksanut semmoinen reilu parisataa. Mä kysyin, että kauan se sen jälkeen toimi, sen, että voi mennä hyvinkin, että menee vielä niin kuin muutamia vuosia eteenpäin tai sitten se niin kuin lakaa kokonaan. Ja sitten taas se uuden ostaminen oli siinä mielessä ehkä kannattavampaa, että ei siinä hintaeroa sitten syntynyt niin suureksi. Mutta onhan siinä tietenkin, että hävitetään se vanha, mutta nämä on vaikeita kysymyksiä. Tässä on tosi paljon sellaista, mikä voi ehkä luoda semmoista epätoivoa, että okei, että jos tämä kaikki nyt on tämmöistä, että ei pysty vaikuttamaan, niin mä väitän, että se on mahdollista, että me jäädään semmoiseen epätoivon valtaan, että okei, että se on EU-tasolla tai jossain yhtiötasolla jo päätetty, että eipä meidän toimilla ole mitään merkitystä. Mutta se on ehkä yksi. No tuossa on tosi paljon, mihin voi tarttua se Herttoniemen seurakunta, mitä mä kehuin tuossa aikaisemmin. Silloin oli kans kirpputori siellä. Mä luulen, että se ei ollut pelkästään vaihdantataloudella toimiva, mutta tämmöset, se oli, siinä oli kans tämmöinen kierrättämisen ja halvemmalla saamisen mahdollisuus siellä. Et yksittäiset seurakunnat tekee monenlaista hyvää. Mutta sitten se, missä vaiheessa tai mitä järkeä on toimia eettisesti, niin mä luulen, että se niin meitä itseämme hyödyttää se, jos me pidämme mielessä sen, mitä sun Facebook-fiili tarjoaa siinä kuplassa. Et jos me päätetään unohtaa se, että ihmisillä ympäri maailmaa on huonot olot ja että meidän tekomme välillisesti on edes osittain vastuussa siitä, niin silloinhan me suljetaan silmämme yhdeltä epämiellyttävältä totuudelta. Mutta jos me taas pidetään mielessä se, että vaikka me ei välttämättä kaikkeen pystytäkään vaikuttamaan, mutta jos me pidetään mielessä se, niin se voi saada ehkä kerrannaisvaikutuksia. Se saattaa saada meidät tekemään toisia valintoja, vaikka sillä, että me mennään tekemään jotain muuta ostoksia kirpputorille. Tai se saattaa saada meissä semmoisia vaikutuksia, että jos meillä on sitä varaa, että me voidaan valita luomun tai sitten ns. Semmoisen ruoan halpatuotannon välillä, niin te ottaa siitä se eettisempi vaihtoehto. Mutta toi on hyvä esimerkki siitä, että mihin kaikkeen ihminen tai kristitty voi omalla toiminnallaan vaikuttaa ja missä sitten on haasteita. Että se on hyvä huomioida toi. Ja sitten tietenkin yksi, että mitä kaikkea oikeastaan tarvitsee. Yhä enemmän esimerkiksi meidänkin sukupolvi, milleniaalit, niin
ei me tarvita tavaraa niin paljon, että ehkä semmoinen minimalistisempikin on siinä mielessä parempaa, että ei tarvi, jos sodan jälkeisellä sukupolvella, että piti olla niin kuin patsaita kotona tyyliin tai jotain muuta hienoa kattokruunua, niin ehkä opitaan siihen, että mietitään mikä on sitä tarpeellista tavaraa ja mikä on sitä tarpeetonta, koska sitä tarpeetonta kumminkin väistämättä jossakin kohdassa elämässä tulee vastaan viimeistään silloin, kun ollaan perinnönjakotilaisuudessa ja mietitään, että kuka ottaa tämän mummon vanhan vatkaimen. Koska kaikilla varmasti kotona ei oma vatka. Tämä oli nyt vain määriesimerkki. Mutta sekin on sitten, että kun toista on kerännyt suuria määriä erilaista omaisuutta, tavarallista omaisuutta, niin mihin sitä käyttää? Että sitähän sanotaan, että palveluiden ostaminen olisi ehkä eettisempääkin. Että käyttää sitten, niin kuin ostetaan toinen toiselta, jos ei sisälly välttämättä minkään niin kuin aineen ostamista, vaan aineettomia lahjoja tai tuotteita. Joo, mutta mä ainakin jotenkin ajattelisin, että, tai ainakin omassa lähipiirissäni, tai tosiaan elää aika vahvasti tämä, että ei tarvita hirveästi edes mitään. Että sit kun sulla on muutama semmoinen hyvä juttu, joka kestää, niin ei sun sit tarvi kauheasti ostaakaan mitään tai haalia. Ja sit se, mikä on hyvin keskeistä, on se kierrätys. Että sitten kun se joku asia hajoaa, että sä kierrätät sen oikealla tavalla, ja sitten siitähän päästään mukavasti tähän kotitalouskierrätykseen, joka on ainakin itsellä aina. Aikaisemmin se oli vähän haastavaa, siihen pystyn ihan niin paljon vaikuttaa, kun asui kerrostalossa ja muuta, että sitten mentiin aina sen mukaan, mitä oli, ja sitten sit myönnän kyllä, että ei ihan hirveästi ainakaan ensimmäisinä vuosina kiinnostanut, kun asui itsekseen, että kyllä se vei aikaa. Ja nytkin siinä on taas tämmöinen vähän itsekäs juttu ollut taustalla, että on alkanut niin kuin hyvin laajasti kierrättää, että kun jätemaksut menee sen mukaan, että kuinka usein roskista tyhjennetään, niin sit se on hyvin järkevää kierrättää kaikki, mikä pystyt kierrättämään ja viemään ne muovit ja paperit ja kartongit ja kaikki sinne. Et sitten se, mikä meillä on ongelma, on se, että se biojäte jää, että vielä en ole päässyt siihen pisteeseen, että olisi mitään tämmöistä kompostilystiä. Meillä on ihan samassa tilanteessa. Se olisi hyvin kätevä, että sitten saisi kyllä niin kuin hyvin minimoitua sen. Mutta tämmöiset asiat on myös mun mielestä ne, mihin seurakunta pystyy vaikuttamaan. Ja tässä kohtaa esimerkiksi haastan tätä nuorten tilaa, jossa olemme. Eli täällä tuntuu olevan vain yksi roskakori. Olisiko täällä mahdollista saada kierrätyssysteemiä? Oho, ei se mikään sitä. Mehän kierrätään pullojakin. On meillä kierrätystä jo täällä olemassa, mutta biokomposti ei ole tuossa takapihalla, johon voisi laittaa ylimääräistä ruokaa. Esimerkiksi pystyisi kierrättämään. Joo, tämä on semmoinen, mikä tämmöinen ekoteologia on ollut eri, tai no Suomen kirkossa laajemminkin, esimerkiksi ekopaaston yhteydessä. Silloin vielä ennen muinoin, kun mun tiesarja tuli radiosta Iisi 101, silloin kun se vielä pyöri, niin silloin yhtenä teemana tai yhden jakson teemana oli just tämä ekopaasto, niin kirkko on ollut tai pitänyt aktiivisesti tätä omaa ympäristö vastuutaan esillä, ja nythän paljon mun kuplassa, mun somekuplassa sitten sai kiitosta se kirkon pyrkimys pyrkiä hiilineutraaliksi, oliko se vuoteen 2035 mennessä. Et se on totta, että seurakunnat on hienoa kyllä ollut, ja kirkko laajemminkin ollut aktiivinen tämmöisessä luontovastuussa. Tuohon luontovastuuseen vielä tavallaan palatakseni, niin silti monessa paikassa, missä on käynyt, niin tämä kierrätyshomma ei toimi. Eli en tiedä sitten, että onko se... Puhut seurakunnista niin, vai? Siis kyllä niin kuin tavallaan ihan näistä tiloista, mitä on. Ja siis ei ole mitenkään nyt pelkkä Pori tai mitään, vaan ihan ympäri. Että siihen niin kuin jotenkin ajattelisi, että se on semmoinen asia, mihin meillä olisi velvollisuus puuttuu, että semmoiset perusasiat, niin kuin täällä on pullot katsottu ja sitten esimerkiksi nyt se lasi ja
tämmöiset, mitkä on, ainakin mitkä on niinku helppo katsoa siitä pois, niin se on semmoinen niinku perusasia, mikä aika semmoinen keskeinen, minkä voisi niinku kaikki jotenkin saada hoitoon. Mä luulen, että se on muuttunut, siis mitä mä oon kuullut, niin ihan viimeisen puolen vuoden aikana se on Porissakin mennyt eteenpäin. Joo. Ja se on semmoinen tulevaisuuden toivoa luova juttu, että sitä ei suinkaan unohdettu. Kyllähän jotkut esimerkiksi toivoo, että kirkkokahveillakin tarjottaisiin luomumaitoa tai kauramaitoa tai tällaisia sieltä. Ja ei olisi mitään lihaa tarjolla siellä. No yleensä siellä on jotain kakkoa ja kahvia tyyliä. Mutta että kahvikin olisi eettistä ja tällainen hyviä ja ihan kannatettavia asioita siinä mielessä, jos siihen on taas varaa. Se on niin ikävä asia, että sitten jos sä ostat kalliimpia tuotteita, niin sitten tavallaan jos sä keräät vaikka johonkin lähetystyön hyväksi, kuten tänäänkin oli meillä kirkkoahvelle, mitä enemmän sulla menee ostoksiin rahaa, niin sitä vähemmän sä saat tavallaan siihen lähetykseen laitettua, kun sun pitää kustantaa ne ostokset kuitenkin. Että siinäkin on hyvä näkökulma, ja jos siihen pystyy, niin miksei. Sitten tietenkin joissakin asioissa tulee vähän tää tietynlainen problematiikka, että jos sä ostat hirveän kalliilla eettistä, niin sitten se kirkkokahvituotto tavallaan jo voi jäädä jopa miinuksellekin. Se on hyvä, siis mä luulen, että nyt aletaan olemaan semmoisessa aika lailla asian ytimessä. Sehän on meillä oikeastaan kaikessa tuo sama ajatus. Et on se sitten meidän, ollaan me yhden hengen talous tai on meillä perhe tai puhutaan sitten seurakunnasta tai miksei koko kirkosta laajemminkin, niin meillä on aina se, että minkä pitäisi olla meidän vastuu, mikä on se niinku, kriteerit, mistä lähdetään eteenpäin, mikä on se minimitaso, niin välttämättä. Mä itse jotenkin mieltäisin sen, että se mitä, että kunhan pohja on kunnossa, niin sitten niinku terveelle pohjalle on hyvä rakentaa. Mutta se on sama kuin vaikka rakennuksissa, niin jos se pohja on huono, niin sitten se koko, vähän niin kuin Jeesuksen kaksi rakentajaa, toinen rakensi hiekalle, semmoinen höttönen pohja, toinen rakensi kalliolle. Oleva rakennus pysyy pystyssä, niin jos meidän lähtökohta on se, että me päätetään vaikka kategorisesti, että me ostetaan pelkästään eettistä kahvia, niin silloin okei, me saadaan annettua vähän vähemmän lähetystyölle, mutta vastaavasti meidän se pohja on terve. Et sen jälkeen meidän ei tarvitse miettiä, että pitäisiköhän meidän jossain vaiheessa niinku siirtyä eettisempään kahviin vai olisiko tää hyvä. Mutta jos meidän lähtökohta on se, että se mitä me tehdään, niin on eettistä, koska on ero sillä, että ostetaanko me halpakahvia vai eettistä kahvia. Niin jos me päätetään, että lähetystyölle nyt menee muutama euro vähemmän, mutta tingitään siitä omasta eettisyydestämme. Mä luulen, että se omasta eettisyydestä tinkiminen ei loppujen lopuksi ole meille hyvä asia. Siis se, että silloin me joudutaan jo vähän tinkimään, venyttää sitä omaa tuntoa. Ja, niin näillä perusteilla mun oma ainakin tämmönen, tästä me siis ei ennen tämä videon kuvaamista keskusteltu, mutta tämmönen ensimmäinen oma fiilis olisi se, että mä laskisin tämän eettiset ostokset sellaiseksi terveen pohjan rakentamiseksi tai terveelle pohjalle rakentamiseksi. Se on tietenkin aina henkilökohtainen kysymys, että onko se eettinen valinta vai näkeekö se, että lähetystyölle sitten vähän lisää, niin sitten se auttaa taas sillä toisella puolella olevia, toisella puolella olevia ihmisiä, että niissä on niin monia on kolikon kääntöpuolia. On.
mutta se, että jos no sen vuoksi tämä onkin mun mielestä erinomainen tämä meidän keskustelu nyt, että jos kukin saa tehdä sen oman päätöksensä, että mikä on oikein tai mikä on enemmän oikein ja mikä vähemmän väärin, mutta jos ei edes lähde pohtimaan tätä kysymystä, niin silloin mun mielestä kristitty jättää tekemättä sellaisen aika merkittävän pohdinnan omassa elämässään ja omassa ajatusmaailmassaan. Et ratkaisu voi olla mikä tahansa, mutta mun mielestä jokaista kristittyä kutsutaan tekemään sitä pohdintaa ja tekemään se oma päätös siitä, että mikä on oikein ja mikä eettistä. Ylipäätänsä mä jotenkin ajattelisin, että sen sijaan, että ottaa hirveän paineen siitä, että ratkaisee kaikki ongelmat, niin se, että miettii, että mikä on itselle tärkeää ja mitä pystyy omassa elämässä tekemään ja ehkä siinä omassa seurakunnassa ja näin, niin se, ei ole niin kuin, se vie jo eteenpäin. Kyllä. Että en väitä esimerkiksi, että olisin mikään suuri ekoihminen, mutta mulle on tärkeää se, että jos mä pystyn ostamaan, niin mä ostan lähellä tuotettua ruokaa. Käytän paljon perunaa ja näin, mutta sitten taas mä en jotenkin ole päässyt sisään esimerkiksi kestovaippailuun tai tämmöisiä asioita, että mä en jotenkin ole saanut niitä itselleni läheisiksi. Ja ne olisi kuitenkin myös tämmöisiä NS-ekotekoja. Eli mä sanoisin, että se mikä on itselle tulee lähelle ja minkä eteen niin kun pystyy sillain tekemään arjessa työtä ja tekee niitä semmoisia valintoja, niin siitä kannattaa niin kun aloittaa ainakin. Kyllä. Yksi halpa ja helppo ratkaisu aina sammuttaa valot, kun poistuu huoneesta. Se ei paljon vaadi. Joo. Joo, kotiin terkkuja siitä asiasta. Mä olin Urbaani elämä -kanava ja mun tiesarja. Tilatkaa Urbaani elämä -kanava. Laita kommentti ja peukuta tää video ja kerro kavereille. Oikein hyvää ja rauhallista talven jatkoa. Aika lisää just.